Katsotaanko? Okei, joo. Oletko sinä menettänyt rakkaan? Onko kumppanisi siirtynyt toiseen hiippakuntaan? Ei hätää! Meillä on ratkaisu! Tilaa Jukka Puotila imitaatiopalvelusta Korvike. Voisiko se olla joku tällainen, että nimittäin, kyllähän asia on nimittäin niin, että voin rehmää. Ei, ei, toi olisi pede. Entä sitten tämmönen? No kyllä täytyy sanoa, se on asia, että meillä Nokiassa... Ei, toi on joku täysin tuntematon. Yritä nyt hakea se. No, jos sais edes pikkusen vinkkiä. Markulla oli semmoinen rasvapatti tässä olkapäässä. Eli silloin se vie sitä vähän eteenpäin näin. Enemmän kyyryy. Voi vitsi. Mä en kestä. Sä oot ihan kuin Markku. Joo. Näin ne löytyy. Hiomme Korvikkeen yhdennäköisyyden pienintä piirtoa myöten. Ei Markku osannut tollasta tehdä. Sä aina telo itsensä. Pahemmin. Siis Markku oli oikein tumpelo. Ota siis sinäkin menetetty aika takaisin. Markku! Mitä täällä tapahtuu? Eiks Markku olekaan kuollut? En, mä olin töissä. Kato nyt itse sitä. Tollainen rumilus se on. No mites kivikisat on mennyt? No en mä tiedä, kyllä se ralli on varmaan se mun juttu. Mites, meinaatko formuloihin mennä? No en mä tiedä, kyllä se ralli varmaan on se mun juttu. Joo, toi on ihan valmis konsepti. Joo.